Moikka! Tässä jaksossa mä esittelen muutamia kestävän muotoilun kirjoja ja artikkeleita. Ja aloitetaan suoraan tästä mun aiheeseen liittyvästä kirjasta. Eli Trash Design, oppikirja optimisteille. Ja tän on kirjoittanut Iisa Kukkapuro, Henrik Enbom ja Asko Salonen. Ja tässä kirjassa kerrotaan siitä, että olemme nyt ylikuormitustilassa ja pinta peittyy ylimääräiseen tavaraan. Eli siitäkin syystä on erittäin tärkeää toimia. Ja tässä kirjassa esitellään muuten erilaisia kierrätystuotteita, mitä he ovat valmistaneet. Ja erityisesti Henrik Enbom on valmistanut näitä. Että mitä on Trash Design? Ja Trash Design haluaa ottaa kantaa kuluttamisen kohtuullistamiseen, uudenlaiseen välittämiseen ja vastuunottoon ja luomaan maailman, jossa ei ole jätettä, ainoastaan raaka-ainetta. Seuraavaksi mä kerron tällaisesta suomalaisesta kirjasta kuin Suomalainen muotoilu kohti kestäviä valintoja. Ja tässä kirjassa on esitelty erilaisia ekologisia muotoiluratkaisuja ja tuotteita. Ja tässä on myös artikkeleita. Ja ensimmäinen artikkeli, ja mä siis monia kirjoittajia, ensimmäinen artikkeli, mikä täällä on, on Hannu Kähösen artikkeli kohti kestävää kehitystä. Ja hän kertoo oikein osuvasti tässä, että muotoilija kuuluu ammattikuvansa kautta siihen ryhmään, joka voi valinnoilla vaikuttaa tuotteen ympäristölaadun kehitykseen. Ja kestävä kehityksen huomioon ottaminen muuttaa suunnittelijan ajattelijan lähestymistä vain oleellisesti, eli ekologisessa suunnittelussa tuotteen koko elinkierron globaali arviointi otetaan mukaan jo ideasta lähtien. Tämä edellyttää muotoilijalta jo konseptivaiheessa parempaa tietämystä ja suurempaa asiantuntijayhteistyötä. Kestävää kehitystä ja ekologista suunnittelun tutkimusta tulisi olla enemmän muotoilun koulutuksessa, mikä on täysin totta ja mä allekirjoitan sen ja mä haluaisin, että todella paljon enemmän tästä aiheesta puhuttaisiin, tätä opetettaisiin kouluissa ja ihan ala-asteelta tuonne korkeakouluihin. Ja sitten hän vielä mainitsee sitä, että muotoilijalla on todella suuri vastuu suunnitellessaan, mikä on kans erittäin totta, koska tämä nykyaika on tällaista, että me ollaan oikeasti hukkumassa tähän tavaraan, niin meidän täytyy reagoida tähän asiaan. Ja sitten hän vielä mainitsee, että ympäristökysymykset tulevat ohjaamaan suunnittelua enemmän kuin mikään muu aikaisempi tekijä viime vuosikymmenien aikana. Ja täällä kirjassa on sitten myös niin kuin vaatetusalalta niin ja asustealalta niin Sekkoa ja sitten Globe Hopea. Täällä näkyy muun muassa Globe Hopea. Ja Globe Hopehan on niinku tätä samaa, mitä mäkin teen, että he ottaa niinku ylijäämää ja roskaa tekstiiliä, poista tekstiiliä, joista he sitten tekee. Seuraavissa kirjoissa, mitä mä esittelen, niin on tosi paljon samaa sanomaa, mitä tässä suomalaisessa kirjassa. Eli täällä on tällainen kirja kuin Experimental Eco Design, eli kokeellinen ekologinen suunnittelu. Sitten on tällainen kuin Ecological Design ja Green Design. Ja tässä kokeellinen ekologinen muotoilu kirjassa tässä esitellään erilaisia tuotteita arkkitehtuurin, muodin ja tuotemuotoilun saralla. Ja näissä tuotteissa on otettu huomioon tuotteen elinikä ja hajoavuus. Ja
mietitään todellakin sitä huomista, että mitä, millaisia ne tuotteet on, että myös voidaan pitää niitä todella ekologisina. Ja kaikki tässä kirjassa esitetyt muotoilijat on kokeilijoita, ja jotka niin kuin työntää uusia suuntia ja uudistaa vanhoja ideoita. Ja he ovat positiivisen muotoilun eturintamassa. Ja täällä oli tosi hyvä pointti. Täällä oli sellainen, että muotoilijat eivät ole pelkästään tyylin uudistajia, vaan myös ongelmanratkaisijoita. Ja mä näytän täältä nyt muutaman jutun. Eli täällä oli suoraa ihan niin kuin munkin alaa. Eli täällä on niin kuin muutama tyyppi, jotka tekee suoraa roskasta uudelleen vaatteita, eli tästä poistotekstiilistä. Tällainen on tämä kuin Truss Aporter, tämä toinen. Ja sitten oli myös tällainen Fabric Horse-niminen tyyppi, joka teki kans mun mielestä tosi ihania juttuja. Täällä oli kaikkia reppua ja vyölaukkua ja kaikkea mahdollista turvavyötä ja muuta käytetty. Seuraavaksi tästä Ecological Design. Eli tää on tällaisen T-Neuksen kirjoittama tai julkaisema kirja. Ja tässäkin oli yksi kirjoittaja, mutta siis monia tyyppejä mukana. Ja tässä kirjassa esitellään erinomaisia, innovatiivisia ja uniikkeja esimerkkejä ekologisista tuotteista korkealaatuisiin tuotteisiin eri kategorioissa. Ja yksi, minkä mä heti täältä bongasin omaan alaan liittyvää, niin oli tällainen huippuja tuotteita, tällaisia kasseja ja pussukoita, tai siis käsilaukkuja ja pussukoita. Ja se on villakuidusta prässättyä teollista huopaa, tämä materiaali, mistä on tehty. Ja sitten täällä näkyy myös hyvin, että miten tällä suunnittelulla, että sillä on tehty oikeasti tuollainen leikkaussuunnitelma. Menee myös vähän materiaalia. Ei ole saumoja lainkaan, vaan ainoastaan vetoketjulla kiinnitys. Erittäin hieno keksi. Sitten on tämä Green Design-kirja, ja tämä on Markus Fairsin kirjoittama 2009. Ja tässä tämä on niinku luovaa, kestävää muotoilua, mitä tässä niinku, no nimenkin mukaan esitellään. Ja tässä niinku esitellään enemmän ja selitetään sitä, että mitkä voimat ja ajatusprosessit on suunnittelijan työn takana. Ja täällä oli taas loistavaa materiaalia mun opinnäytetyötä ajatellen. Ja täällä oli tällainen Gary Harvey, joka on siis ollut ennen Levi Straussin luova johtaja. Ja hän tekee nykyään tämmöistä eco-couturea. Ja eli siis ihan niin kuin kaikista poistotekstiileistä tällaisia huikeita asuja. Täällä on farkkua käytetty, vanhaa teepaitaa, army ylijäämävaatetta, vanhaa takkia ja kaikkea tällaista. Sitten seuraavaksi mulla on Kirsi Niinimäen vuonna 2011 tehty väitöskirja. Ja tää on niinku suomeksi kertakäyttöisyydestä kestävyyteen ja tekstiili- ja vaatetusalan suunnittelun ja kulutuksen monimutkainen vuorovaikutus. Täällä on 7 tutkimusartikkelia, niin kuin Vaikkarissa onnesti onkin. Ja tässä kirjassa tai tutkimuksessa myöskin on tavoitteena kestävän kuluttamisen ja tuottamisen tasapainon syvempi ymmärrys. Ja myös teoreettista keskustelua siitä, miten pidentää kuluttajan tuotesuhteita. Tämän kirjan tutkimustulokset osoittaa, että suunnittelijalla on keskeinen rooli muodostaessa uudenlaista ymmärrystä kestävästä ja ympärimyönteisestä muotoilusta, ja joka on tulevaisuusorientoitunutta
ja kauaskatseista designia, joka tavoittelee kestävää kulutuskäyttäytymistä. Eli tämähän on juuri näin, että muotoilijalla on se suurin vastuu, mitä näissä muissakin kirjoissa on tullut esille. Ja olen myös itse huomannut sen asiakkaiden ja muiden ihmisten kanssa keskustellessa asiasta. Mä löysin tässä opinnäytetyötä tehdessä tällaisen mahtavan professorin kuin Timo Rissanen. Ja hän on muotisuunnittelija ja kestävän kehityksen apulaisprofessori New Yorkissa tällaisessa Parsan School of Designissa. Ja hän on australialaistunut suomalainen muotisuunnittelija, jonka suunnittelukäytäntö perustuu tähän zero waste-suunnitteluun, eli toisin sanoen leikkuujätettä ei tulisi niin kuin yhtään. Ja hänen tutkimuksensa kehittyy muotiin ja kestävyyteen, jossa muoti on kiinteä osa elämää. Muotisysteemin luominen, joka rikastuttaa ihmiskuntaa, on meidän kaikkien tehtävä. Ja mä löysin sitten hyvän artikkelin häneltä. Hänellä on muitakin artikkeleita netissä, mutta tässä oli mun mielestä tosi hyvin kerrottu just tästä zero waste-suunnittelusta. Ja siitä, että niin kuin jos ihan normaalisti otetaan kangaspakasta kangasta ja leikataan, lähdetään leikkaamaan sitä, niin monesti 15% siitä kankaasta menee niin kuin roskiin. Tai sitten, no ehkä myöhemmin se menee hoitokäyttöön, mutta se, että sitä jää tosi paljon kuitenkin. Ja hän kertoo tässä, että tämä zero waste suunnittelee ei ole pelkästään tekniikkaa, vaan myös muotoilun ja vaatteen tekemisen filosofiaa. Ja se voi avata odottamattomia mahdollisuuksia erittäin luovaan muotisuunnitteluun. Materiaalisen ja immateriaalisen kauneuden luomisen etusijalle on asetettava kestävyys ja kestävä tulevaisuus. Sitten hän vielä kertoo siitä, että niin kauan kuin vaatteita on ollut, niin säästävyys tässä suunnittelussa ja leikkaamisessa eli tekemisessä on siis tosiaan yhtä vanhaa kuin ne vaatteet, niin kauan kuin ne on ollut olemassa. Että jossain vaiheessa se on vaan matkalla unohdettu. Aasinsiltana päästään sitten tähän mun viimeiseen kirjaan, mitä mä esittelen. Eli tää on Päivi Aikasalon Seuratkaamme järkevää ja terveellistä muotia. Ja tässä on 1960-luvun lopulle naisten pukeutumisihanteita ja vaatevalintoja. Ja tämä on tosiaan väitöskirja ja tämä pohjautuu Kotiliesi-lehden artikkeleihin ja mainoksiin. Ja sitten täältä oli mahtava lukea, että ihanteita siihen aikaan oli säästäväisyys, siisteys, lämpimäys, terveellisyys, kestävyys, käyttömukavuus ja kotimaisuus. Tässä on tosi hyviä vinkkejä myös, mitä mullakin on vähän samaa, että käytetään vanhaa ja tehdään siitä uutta. Ja täällä on miesten vanhasta puvusta tehty sitten naisten talvipuku. Ja sitten on, nämä oli tosi mielenkiintoisia, nämä, että sukkia, koska oli tietysti vähän, niin niitä koristeltiin, mutta sitten ne samalla toimi myös vahvikkeina.